ei tuu. Tässä on tämmönen valokenno tää, kun ne menee ovet kiinni sitten. Mutta älä painele mitään nappeja nyt. Et paina mitään, muuten me jäädään tänne sisään. Haluatko sä istua tuohon kyytiin? Joo. No me istuu siihen, joo. Mutta älä painele niitä nappeja, tää ei oo mikään auto. Istut siihen. Ei noin. Kuski on tolle noin. Renno, kato siinä on toi vipu, nääksä. Mutta älä väännä siitä, mutta siitä sitä painetaan eteen. Ei, se on kassakone, älä siihen. Mikä tää on? Ei, älä painele nyt. Mikä tää? Ei, ne on nappuloita, ne on tärkeitä nappeja, älä mene koskemaan niin. Istut siinä rauhassa nyt. Joo. Tuolla on sitten ne ihmiset, missä äsken oltiin kyydissä, muistaakseni. Ne on tuolla ja kuljettaja on siinä. Näytä minulle, miten se ajattelee. Näytähän siellä. No ei tää nyt oo, katon, sen vaikeampi homma. Tämähän niin kuin mä sanoin sulle, tää menee kiskolla. Kato tässä, täällä on tämmöiset polkimet, kato täällä. Niin? Kato näistä sä saat, tässä on kaasuja, jarruja, tästä eteen ja taakse, kato tää. Tää voi peruuttaakin. Mitä? Ootko tiennyt, että ratikassa on myöskin peruutusvaihde? Sitten tässä on kassakone, mihin otetaan liput, tulee tuolta ja tossa on tuulettimet ja lämpö ja... Miten siinä muistat kaikki nappulat? Mutta tää ei oo mikään... Televisio? Ei, kun tää ei oo mikään GPS, kato, kun tässä ei tarvi mitään semmoista, kun tää menee kiskoja pitkin. Mikä on GPS? No se on semmonen navigaattori, millä pääsee paikasta A paikkaan B, mutta tää ei tarvi tietenkään semmoista, kun tää menee kiskoja. Eikö se jännä, kato tossa ei mene kiskoja edessä ollenkaan. Ei me! Mutta silti kun ne loppuu tähän, sä luulit tietysti, että tässä on pyörät. Ketä? Joo. Tää on jännä. Nyt kuule, hei, nyt me lähdetään kuule. Anna minä istun. No istu hetkeksi siihen. Saat kokeilla sitä. No, miltä se tuntuu? Taivalta. Ettei sul taas tullut ne Tuli. housut? Tuli. Tuli. Joo. Hieno. No nyt lähdetään pyykille tuolla.